Mä oon Valtteri ja mä opiskelen Vaasa ammattiopistossa sähköpuolella ja voimasähköä. Sähköpuoli kiinnosti kaikella tavalla, koska mä halusin enemmän semmoista teknistä alaa. Mä halusin tehdä käsillä enemmän ja sähköpuoli oli semmoinen kaikista kiinnostava. Mä oon Kristiina, mä opiskelen Vaasan ammattiopistossa matkailu- ja ravitsemusalan perustutkintoa tarjoilijaksi. Peruskoulun jälkeen mä opiskelin toista alaa ja huomasin heti, että se ei ollut mun ala ja sitten innostuin ravintola-alasta työelämän kautta. Me opiskellaan käytännön työtä koulun ravintolassa ja siellä ryhmätyö on aika tärkeää, että ollaan ryhmäydytty alusta lähtien tosi tiiviiksi ja sitä kautta saanut sitten ystäviäkin jonkun verran ja tykätään tehdä, auttaa toisten toistiamme, niin päivä sujuu paljon paremmin. Mua motivoi se, että kun menee kouluun, niin on aina mukavaa mennä sinne tekemään jotain. Tämän jälkeen olisi tarkoituksena hakea ammattikorkeakouluun vielä, niin sieltä sitten sähköinsinööriksi. No meinaan varmaan alku ainakin jatkaa töitä siellä, missä mä teen tällä hetkellä työharjoittelua. Sitten varmaan Lappiin kouluttamaan vähän hakea lisää työkokemusta alalta talvikauden ajaksi. Ja restonomiopinnot on haaveena itselläni ja sitä kautta sitten vielä kouluttautua lisää. Mikä mua motivoi on tosiaan alan laajuus, että mahdollisuudet on ihan rajattomat ja jatkuvaa koulutusta. Koko ajan tulee jotain uutta, mitä voi oppia ja kehittää itseä. Meidän opiskelijaryhmä on tosi mukava. Tehdään aika paljon ryhmätöitä, että kun ollaan sähköpuolella, niin esimerkiksi työmaalla suurin osa tehdään ainakin pareita tai vähintään. Kannattaa hakea sähköpuolella, jos se vähäkään kiinnostaa, että tämä on vaan yllättänyt positiivisesti. Täältä vaan saa ammattiopistosta tämän 3 vuoden aikana tullut muutamia kavereitakin. Älkää antako muiden mielipiteiden vaikuttaa omaan päätökseen, ei vanhempien, opettajien tai kavereiden. Jos mikään ala ei tunnu just nyt omalta, niin tehkää töitä tai pitäkää hauskaa, rentoutukaa, kyllä se oma ala sieltä löytyy.